Moro kaikille, se on Hatesi tässä tyhjän, valitettavasti tyhjän koffitelkin takaa päivää. Ja mä sain tässä koffin innottamana semmosen huikean idea, että mä voisin tehdä tämmösen infovideon koskien mun YouTube-kanavaa. Elikkä, mistä sitä nyt aloittais? Tosiaan, mulla on ihan hyvin tullut kaikkia näyttökertoja likäisiä meikäläisen yhtä ja ainoan Mopo Tuning videoon, ja mun mielestä se feedback on ollut tosi hyvä, että perkele 25 000 viepsiä melkeinpä kohta täynnä. Niin se on suuri kiitos teille, siis se on oikeesti tosi paljon viepsiä siihen ottaen, mä en ole mainostanut sitä videota niinku missään. En oo pitänyt esillä suunnitelmista. Tosi moni teistä on kysynyt sitä ykävideota, että mä lataisin sen. Ja mulla on ollut ideana ladata se. Se on käynyt mulla mielessään varmaan 50 kertaa. Mut jostain syystä se on aina vaan jäänyt. Se on vaan jäänyt ja jäänyt. Mä mietin, jos pikkuhiljaa olisi aika ladata se. Mut mä sanon sen jo etukäteen sitä videota koskien, että mulla itellä, siis mulla ei ole mitään sanomista siinä videossa, koska, tai siis vastaan väittämistä, koska minä tein rikkeen siinä videossa, mä oikeastaan vaan pyytelen anteeksi siinä. Koska, niin siis mä ajoin 30 alueella joku 80-90, mulla ei mittari toimi, niin mä en tiedä, mutta aika semmoista äkästä vauhtia. Ja sit siitä tuli semmonen eräs herra tien ylitte pysäyttämään mut. Totta kai mä olisin voinut ajaa pakoon, mutta mä ajattelin, että kyllä se on fiksu jäädä kuunteleen, koska mä en halua olla semmonen neiti, joka ajaa pakoon. Oi, katso miten jää. Joo. Se siitä videosta. Jos te haluatte nähdä sen silti, vaikkei siinä tosiaankaan mitään erikoista nyt sit tapahdu, niin heittäkää kommenttia, likekkää jotain. Että informoitte mua, että jos se kiinnostaa. Onhan ne varmaan aina jollain tavalla mukavia katsoa ne ykävideot. Ja sit YouTube-kanavaa muuten mä oon miettinyt, kun mulla on tosi monia videoita. Mulla on varmaan noin 400 videoita koulun koneella, jota mä oon miettinyt, että ne pitäis vaan saada sinne YouTubeen, mutta kun mä oon luvannut sen ykävideon, ja mä en oo sen takia niinku viittinyt laittaa mitään muita videoita YouTubeen, koska mä ajattelin, että jos mä saan sit jotain negatiivista feedbackia siitä, että miksi et sä laittanut sitä ykävideota, vaikka lupasit, niin mä ajattelin, että jos mä nyt laittaisin sen kohta, ja sit rupesin laittaa niitä sellaisia muita videoita, mitä mä oon kuvannut. Koska tosiaan niin mulla on tosi paljon videoa. Siinä on siis ihan laidasta laitaa. On ympärikeulimista, fobbakuumotusta, poliisia vastaan vetämistä ja kaikkea. Kaikkea perseilyä, mitä tässä nyt on tän parin vuoden aikana tapahtunut. Ja sitten kävi myös mielessä, että jos rupesi tekemään motovlogeja. No vois olla kans semmonen ihan mielenkiintoinen idea. Että jos semmonen kiinnostaa. Mä en kyllä tiedä, mistä mä keksin aiheita. Ne aiheet on varmaan se yksi vaikein aihepiiri. Tai idea, että pitäis keksiä jotain semmosia omaperäisiä aiheita, mistä puhua. Mut tosiaan niin, jos teitä kiinnostaa jokut mopovideot, perseilyt, niin mun olisi tarkoitus ruveta laittaa niitä vähän säännöllisemmin YouTubeen. Eikö se muuten hieno toi mun kilven blurraus tossa näin? Niin. Jos semmonen kiinnostaa, niin heittäkää kommentteihin. Ja Joo, ei mulla tässä ihmeempiä. Tää on tämmönen pieni Ubrate-video tosiaan. YouTube-kanavaa koskien, että kaikenlaiset ehdotukset on tervetulleita. Ja joo, vittu meidän lumikot on tippunut superkele. Joo,
ei mitään ihmeempää. Tavataan taas.